ja olemme valmiina Markku Kuuselan kanssa jälleen selostamaan tätä ottelua, mutta nyt vielä takaisin Pasilaan ja studioon. Tunnelmat Tullevilla ovat todella mahtavat juuri tällä hetkellä, mutta Kari Mänty tavoitti ennen loppuottelua Franz Beckenbauerin. Kuunnellaanpa, mitä hänellä oli kerrottavanaan. Have you talked to the Fox, to your successor? Was he worried already? No, he was convinced, before the European Championship started. He was convinced the team is doing well, and his preparation to the team was excellent. You can see the German team is, physisch, maybe the best in the tournament. So he did everything to prepare the team excellent, which he did. What about then the final? Has Denmark got any chances to beat Germany? If Denmark is able to bring the same performance like against Holland, of course they have a chance. But I'm afraid the Danish team is now a little bit tired, and also they have a lot of injuries in the team. So I don't know. I would like to see an exciting final and a very close result, so everybody can be satisfied. So the German team is mentally strong enough to take all that pressure, which is now on them. Yes, of course. Mentally and physically they are strong enough to win the European Championship. Yeah, definitely. Thank you very much. Thank you. Näin siis Beckenbauer. Mennäänpä me sitten Tanskaan. Oliko sinulle Tanskan loppuottelupaikka, Jari, yllätys? No tietyllä lailla ennen kisoja en kyllä tosiaan odottanut, että Tanska olisi ollut siellä. Että mä veikkasin 3 koplasta Saksa, Hollanti, Ranska mahdolliset loppuottelijat, ja tietyllä lailla, jos ajatellaan Tanska-Hollanti-peliä, niin Hollanti-Saksa olisi ollut ihanne finaali mulle, mutta ei voi sanoa niinkään, ettei Tanskan loppuottelupaikka olisi ollut oikeutettu, koska et se millään EM-kilpailussa 4 tavallaan tsäkäpeliä voi pelata. Et kyllä niin ne on pelaamalla tiensä sinne raivannut. Vaikka tässä kun katselemme tuota Tanskan tietä loppuotteluun, niin pelaamalla oikeastaan tuli vain 1 voitto, eli Ranskasta maaleen 2-1, mutta sitten tärkeä välieräottelu, ensin varsinainen peliaika tasan 2-2, ja rangaistuspotkukilpailun jälkeen Tanska voitti Hollannin 7-6. Tanska on hiukan raajarikkoinen, loukkaantumisia, vähän lyhyt valmistautuminen. Mitä sanot, Pasi? Joo, edelleen sama kysymys. Onneksi me päästään tänään tuossa sun kysymyksestä eroon vihdoinkin. Mä luulen, että kundien varmasti nämä lihasvammat sun muut on tällä viikolla parantunut aika nopeasti, kun kyse on kuitenkin finaalista. Mutta mun mielestä tanskalaiset on varmasti tässä turnauksessa voittanut monen suomalaisen sydämen puolelle. Ja usein mun mielestä täytyy asioissa panna ehkä se sydän järjen edelle, mutta mun mielestä tänään illalla kyllä pitäisi niinku järjen voittaa. Eli sen takia mä pysyn edelleen siinä, että Saksa. Minkälaiset ja missä katsot, Jari, Tanskan mahdollisuudet olevan Euroopan mestaruuteen? No joo, toi Larsenihan on tehnyt 3 maalia jo tähän mennessä, ja jos se nyt vielä jonkun onnistus tekemään, niin siinä Larsen, Poulsen, Laudrup siinä akselilla, niin voisi jotain yllätystä odottaa. Ja ilmeisesti tanskalaisten pitäisi päästä avausmaalin tekoon, niin se antaisi niin kuin lisäpotkua EM-yritykselle. Mä luulen, että silloin tästä tulisi todellinen ottelu ja todellinen finaali, jos Tanska heittäisi 1-2 tuossa alussa. Katsotaanpa, meillä on tuolla myöskin 3 tanskalaispelaajan ennakkolausunnot illan otteluun. Katsotaanpa se nauha. Har I nogen chance mod tyskerne? Var det det? Ja, det har vi. Altså, det er samme spørgsmål, de spurgte, da vi startede turneringen. Har I nogen chance mod England? Har I nogen chance mod Sverige? Har I nogen chance mod Frankrig? Har I nogen chance mod Holland? Vi har jo vist, at vi har spillet lige op med alle holdene, og også kommet heldige ud af de fleste kampe end de andre hold. Jeg er i hvert fald klar til fredag, så de skal bære mig ind på banen, skal jeg nok kunne løbe lidt rundt, men jeg tror, der er i hvert fald 2 eller 3, der ikke kan spille, men altså, vi har også nogle gode ude på bænken, og jeg har også vist, at jeg selv siddet på bænken, ikke, og kommet ind, så jeg tror godt, vi kan lave et godt resultat mod tyskerne. Tänker du göra det här till en vana och spotta in mål varje match? Det kan man lige så godt, nu når man er i gang, ikke, så kan man lige så godt gøre det færdigt.
til sidst kunne jeg slet ikke se på straffesparkene, fordi jeg var så nervøs for, at det skulle gå galt her til det sidste. Vi havde ført 2-1, indtil der manglede 5 minutter af kampen, og så udligner hollænderne. Men da jeg så Kim Christoph score det sidste, så ved jeg slet ikke, hvad jeg gjorde, men jeg løb bare ind på banen, og jeg var ikke til at stoppe de næste 2-3 timer, tror jeg. Ja niin kuin huomasit, Pasi, niin Schmeichel on kokenut vähän saman kohtalon kuin sinäkin, sama kysymys aina otteluiden eteen. Joo, mutta tuolla on varmaan tosi kiva nyt vastaan noihin kysymyksiin. Niin, ja mennäänpä mekin sitten Ulleville.